No niin, morjesta vaan. Se on Tommi Paavola Discover Momentsista ja tervetuloa tutustumaan 368 Training Systems -harjoitusjärjestelmään. Ihan lyhyesti vaan tuosta 368 sen verran, että se on siis koko kehoa kattava, kokonaisvaltainen ja systemaattinen harjoitusjärjestelmä. Tavoitteena käydä kaikki kehon osat läpi ja kaikki biomotoriset komponentit myös käydä läpi tässä harjoitusjärjestelmässä systemaattisesti ja tehdä ikään kuin helppoja työkaluja noiden kaikkien alueiden läpikäymiseksi. 368 Training Systems -verkkokoulutus tai pikemminkin mentoriohjelma on tarkoitettu sinulle, joka haluat esimerkkejä ja ideoita oman järjestelmän kehittämiseksi sekä yksinkertaisia työkaluja siellä kentällä käytettäväksi. Hiukan poikkeavasti tuosta toiminnallisen ja suorituskyvyn verkkokoulutuksesta tässä 368-mentoriohjelmassa tai verkkokoulutuksessa käydään videon avulla läpi esimerkkejä harjoituskokonaisuuksista ja se on hiukan vähemmän teoreettinen ja enemmän käytännöllinen. Näemme muutamia urheilijaesimerkkejä ja sitten näitä tällaisia harjoitekokonaisuuksia, sapluunoita, jotka on helppo sitten ottaa käyttöön ja käyttää työkaluina siellä saleilla ja kentillä. Toivon siis, että tämä 368 Training Systems kiinnostaa sinua ja lähdet innolla mukaan löytöretkelle liikkeen uusien aarteiden löytämiseksi. Tervetuloa mukaan!